huomaamatta, miten ihmisiä köyhdytetään tarkoituksellisesti, siirretään varallisuutta pieniltä suurille globaaleille toimijoille, jotka ovat kaikki viime kädessä muutamien superrikkaiden omistuksessa. Eliitin tarkoitus on saada koko maailma valtaansa. Tällä illuminaatti- ja rappariporukalla on tarkoitus kontrolloida aivan kaikkea. Kontrollointi tapahtuu digitaalisen henkilötunnuksen avulla, joka voi aluksi olla pelkkä puhelin sovellus, ja sitä mainostetaan vapaaehtoisena ja elämää helpottavana asiana. Mutta vähitellen se hivutetaan pakolliseksi, ja se tullaan muuttamaan ihmisen sisäisesti asennettavaksi järjestelmäksi. Kun siihen liitetään kaikki mahdolliset luvat ja lisenssit, ajokortit, henkilökortit, passit, pankkitilit, terveystiedot, ostokäyttäytyminen, liikkuminen ja sijainti, niin ihmiset ovat todellakin pelkkää orjakarjaa, joka on alistettu täydellisen valvonnan alaisuuteen. Elitille on suunnitteilla lisää plandemioita, joiden avulla saadaan terveysturvallisuuden nimissä lopetettua ensin käteisen rahan käyttö ja sen jälkeen myös maksukorttienkin käyttäminen. Samoin ihmisiä tullaan pelottelemaan erilaisin propagandakeinoin. Järjestetään suunniteltuja sotia, myös rajoitettuja ydinsotia voidaan järjestää ja näin saadaan kaupunkeihin tiukka valvota aikaa. Myös entistä pelottavammilla pandemioilla ihmisiä tullaan pelottelemaan, ja näin heidät saadaan ottamaan mitä tahansa rokotetta, minkä väitetään tuovan heille pelastuksen. Ihmiset on jo nyt ajettu niin valtavan joukkohypnoosiin, että kaikki tapahtuu hyvin helposti, ihmiset sitä juurikaan huomaamatta. Kovinkaan moni ei osannut edes kiinnittää erityisempää huomiota siihen, kuinka koronaplandemiasta puhuminen yllättäen loppui, kun Venäjän ja Ukrainan sota nousi otsikkoon. Meille alettiin propagandamielessä puhua Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaa vastaan, että saataisiin ihmiset ohjattua uskomaan haluttua kertomusta.